Hei, palataan taas kaikki TCP tälle. Tämä on Valioliiga kierros yhteenveto 19. kierroksesta. Ja vähän tiheällä tahdilla mennään, sillä tänään myöhemmin ennakkokierroksesta 20, joka jo huomenna sitten lauantaina starttailee. Ja tiheeseen tahtiin mennään. Lauantai, sunnuntai, pelipäivät, maanantaina lepopäivä, tiistai, keskiviikko, torstai, pelipäivät liigassa, joten meikäläiselle myös näiden ennakoiden ja yhteenvetojen kanssa pikkasen tiheämmällä tahdilla tulee, mutta toivottavasti te tykkäätte ja toivottavasti me kerkeen saada kaikki ajoissa valmiiksi teitä varten. Ja jos vielä muistutellaan mieliin, niin ennakkovideossa veikkailtiin otteluiden tuloksia. Aika paljon tasureita, kotivoittoja, muutama vierasvoitto sinne myöskin taululle. Ja jos lähdetään liikenteeseen ensimmäisestä ottelusta, Fulham vastaan Wolverhampton, veikkailin 1-1 lukemia ja 1-1 peli päättyi. Bullsilla peli oli aika lailla hallussa ja alussa Bullsilla oli hyvä paikka. Fulham pakki Odoilla oli käsivirhe boksissa, mikä tuomarilta jäi viheltämättä. Mitä jos siitä olisi rankkari vihellettu, peli olisi voinut olla ihan erilainen. Myös Mitrovicilla oli hyvä paikka ensimmäisellä puoliajalla viedä Fulham 1-0 johtoon, mutta Rui Patricio venyi huipputorjuntaan. Ensimmäinen puoli aika muutenkin oli aika lailla tasaista pelaamista, molemmilla omat paikkansa. Toisella puoliajalla sitten Sesenionin kentälle tulo vähän herätti Fulham joukkoa ja Serin vapaa potkun jälkitilanteesta sitten Sesenion tuikkasikin sen 1-0 maalin Fulhamille. Sen jälkeen Wolves otti vähän enemmän hallintaa, enemmän paikkoja ja kumminkin semmoista tehotonta hyökkäyspeliä. Sieltä Diego Jota puuttuu, niin se selkeästi näkyy. Sitten lopussa viimeisen kympin oikeastaan Wolves painosti todella vahvasti päälle ja vasemmalta keskitysboksiin, Härdelli boksissa, se keskitys oli vielä niin laadukasta tolpalle, että se oli maalivahille ihan mahdoton paikka. Roman Saissa ja tuikkaa oikeastaan tyhjään maaliin pallon sit maaliviivan tietämillä, siinä ei ollut kyllä Sergio Ricolla mitään mahdollisuuksia Fulham maalissa. Viimeinen paikka sitten vielä ottelussa oli aika hieno Fulham suora semmonen direkti hyökkäys Sergio Ricolta, pitkä avaus, Mitro juoksee pallon kiinni, hieno haltuotto vastassa vaan Wolvesin kolme topparia, jotenkin ihmeessä sieltä välistä Mitro pääsi laukomaan, pallo muutti vielä suuntaa, oliko Fulhamin jostain topparista muutti vielä suuntaa ja pomppasi sillä lailla, että Patricio ei voinut torjua ja pallo oli menossa suoraan kohti tyhjää Wolves-maalia, mutta kapteeni Connor Cody maaliviivalta sai pelastettua pallo ja itse lensi sinne maaliverkkoihin vielä siinä samassa syssyssä, mutta pisteet jaettiin 1-1 lukemia. Sellainen viihdyttävä jalkapalloottelu nähtiin Craven Cottagella ja varmasti Wolves on pettyneempi osapuoli, Fulham varmaan tyytyväisempi. Meinaa tää piste nosti ne sit loppuviimein sarjassa pois sieltä jumbo-paikalta yhden pykälän ylemmäksi. Seuraavana Burnley vastaan Everton ja siitä ei tullut ihan niin tiukkaa vääntöä kuin mitä mä veikkailin. 5-1 lukemat taululle ja Burnley näyttää kyllä todella huonolta joukkueelta tällä hetkellä ja ainakin tuossa ottelussa Jerry Mina vei 1-0 Evertonin johton toisella minuutilla, oli Minan ensimmäinen maali Valioliigassa, hieno pusku, juuri niitä Minan vahvuuksia, minkä takia hänet varmaan on Evertonin hankittu, voimakas rakenteinen toppari, hyvä pääpelaaja, 1-0. Mitä muuta tuosta sanoisi,
Minä olin oikeasti ihan hyvä tuossa matsissa topparin paikalla ja myös koko Everton puolustus oli oikeasti hyvä. Lucas Digne varsinkin vaparista 2-0. Sitten toinen maali, minkä Digne teki, tuli kaukolaukauksella toisella puoliajalla. Siinä kyllä Joe Hartista pakko sanoa, että Joe Hart näytti epävarmalta. Ei ole sama Joe Hart kuin mikä aiemmin. Sigurdsson rankkarin maali, ei mitään ihmeellisyyksiä siinä. Richarlisonin maali oli hieno ja siinä näki oikeastaan ton Burnley heikkouden. Läpisyöttö keskeltä, hidas puolustus, tai hitahko Burnley puolustus, ei saa syöttöä katki ja Richarlison keskeltä läpi helppo tuikkaa viides maali vielä lisäajalla. Gibsonin maali semmoinen laihalohtu ekalla puoliajalla. Tilanne on siinä vaiheessa 3-0, niin 3-1 maalin edestä ei siihen maalivahti mitään voinut, mutta aika lailla yksipuolinen näytös oli toi matsi. Ja Burnley puolustus ja Joe Hart siellä maalissa niin näyttää kyllä todella, todella heikolta ja todennäköisesti jos Nick Pope vielä kuntoutuu tässä loppukauden aikana, niin Hart saa kyllä tuon avaavan maalivahtin paikkansa luovuttaa aika lailla helpostikin Nick Popeille. Seuraavana kierroksen tylsin ottelu. Crystal Palace Cardiff City 0-0. Itse veikkailin Crystal Palacein voittoon, mutta ei tos oikein. Olisi pitänyt Crystal Palacein tuo matsi kyllä hoitaa, mutta noilla laukausmäärillä, jos et saa palloa reppuun, niin on jossain vikaa. Ja tänään se oli tehoton Crystal Palace hyökkäys. 31 laukausta, 5 kohti maalia, 0 maalia, 63 pinnan hallinta. Crystal Palace oli parempi joukko, mutta Cardiff sinnitteli hienosti ja ansaittu piste siitä kotiin viemisiksi Crystal Palacein Selhurst Parkilta. Seuraavana Leicester City vastaan Manchester City ja oh boy, oikeat lukemat mut väärinpäin. Toinen perättäinen tappio Manchester Citylle ja en tiedä rupeeko siellä Pep Guardiola jo pikkasen tuskastumaan City penkin päässä. En jotenkin kumminkaan usko siihen. City meni pelissä 1-0 johtoon Bernardo Silvan maalilla. Se oli sellainen tyypillinen City-maali. Keskelle pelataan sen läpisyöttö, tai tällä kertaa se tuli pakkien yli se nosto Silvalle, ja Silvalla helppo työ pistää 1-0. Leicesteriltä niinku vastaiskumaali, toi ensimmäinen maali, tasoitusmaali. City menetti keskialueella pallon, siitä nopeasti peli laidalle, Jamie Vardille pallo sinne ja sieltä keskitystä boksiin. City-puolustus on vähän epäonninen siinä tilanteessa, siellä ei ole miehiä tarpeeksi, Albrighton jää vapaaksi taka-alueelle ja sieltä helppo työ pistää pallo ohi Edersonin yhteen puoli aika tulossa. Sanottako Leicesterin eduksi, niin Leicester pelasi todella hyvän matsin tilastojenkin valossa, vaikka hallinta on Citylle noin paljon, niin ihan yhtä lailla pystyvät paikkoja luomaan. Ja tasuri olisi ehkä ollut se oikeutettu tulos tästä, mutta koska City puolustus suosiollisesti lahjoitti 2-1 voiton Leicesterille, niin miksipä ei. Kulmapotku Albrightonin kulma ja jää melkein siihen ensimmäisenä miehenä olevaan Leroy Sanéhen. Mutta kun Sané puskee pallon suoraan Ricardo Pereiralle boksin rajalle, meinaa siis ihan suoraan Pereiran lapikkaaseen. Pereiralta hieno haltu ottaa, hieno laukaus, todella hyvä tarkka laukaus takakulmaan. Ederson ihan voimaton tuossa tilanteessa ja 2-1 taululle. Sitten vielä pelin loppuun Fabian Delphille suora punainen kortti. Mun mielestä meni ehkä tuomarilta pikkusen väärin tuo tuomio. Ensinnäkin siinä se, että
Tuomari ei nähnyt tarkalleen tilannetta ja kysyi avustavalta tuomarilta. Tilanne oli siis se, että pallon tavoittelutilanne. Def potkaisee palloa, horjahtaa siinä samalla ja siinä saatto, potkun jälkeisessä saattovaiheessa jalka tai nappulat osuu Leicester-pelaajaan. Ja siitä Leicester-pelaaja sitten totta kai kierien kentälle ja näin, tästä näin sitten tuomari käy keskustelua avustavan kanssa ja siitä tuomiona suorapunainen Fabien Delphille. Mun mielestä meni väärin. En tiedä mitenkä sitten käydäänkö siitä jälkikeskustelua, mutta tilanne tämä, Delphille punainen kortti ja siihen viimeistään sitten loppu toi Cityn räpistelyt ja toinen peräkkäinen tappio. Ei mitään, Leicester pelasi kyllä todella hyvän matsin ja ansaitsi voittonsa tosta pelistä. Sitten yksipuolinen näytös, Liverpool Newcastle 4-0. Itse veikkailin 3-1. Sanotaan näin, että Liverpool oli niin hyvä kuin vaan voi kuvitella tuossa ottelussa olevan. Newcastle ei oikeastaan saanut mitään aikaan ja ensimmäinen maali kulman jälkimainingeissa. Toki Newcastlellakin oli omat paikkansa siinä ottelun alussa, mutta 1-0 Lovren kulma, kauden avausmaali. Kulmapotku ja Liverpool, Shaqiri antaa nopeasti sen kulman, pelaa siihen toiselle miehelle. Nopea kulma, Newcastle puolustus ei ole ehkä ihan valmiina. Keskitys boksiin. Siellä pakilta huono purku siihen rankkaripilkun kohdille suoraan Lovrenin jalkaan. Lovren pistää siitä 1-0 11 minuutin kohdalla. Ensimmäinen puoli aika muutenkin oli tasaisempi. Peli oikeastaan ratkesi toisella puoliajalla tuohon Salahin rankkarimaaliin ja sen tilanteisiin oikeastaan Salahi feikkasi, siis niin kuin daivas oikein huolella. Pieni kosketus boksissa ja kaatuminen, helppo tuomio rankkari ja siitä sitten 2-0. Mun mielestä Damet ei juurikaan rikkonut siinä tilanteessa ja sitä on muutkin sanonut, että se oli sukellus ihan selkeästi. 3-0 Liverpool pyörityksen päätteeksi Shaqiri pallomaali ja 4-0 Newcastle puolustus lepsua merkkaamista. Fabinho pääsee tuikkaamaan, siis ihan puskee maalin edestä 4-0 ja Liverpoolille selkeä voitto 4-0 lukemin. Newcastle ei oikeastaan minkään muista saumaa tuossa ottelussa. Muutama paikka, mutta Allison pystyy ne sitten hoitamaan hyvin kotiin. Seuraavana United vastaan Huddersfield ja Unitedissa Old Traffordilla nähtiin Paul Pogba show. Pogba on vertynyt nyt huimaan vireeseen Mourinhon potkujen jälkeen ja oli kaikissa maaleissa mukana tietyllä tapaa. Matic 1-0 kulmamaali. Maalivahti torjuu hyvin, pallo ajautuu sitten Maticille boksin ulkopuolelle ja siitä maali. Sen jälkeen Pogba kaksi hienoa maalia boksin ulkopuolelta. Varsinkin tuo toinen niin kaukolaukauksella tuli kauempaa se laukaus. Hieno tekninen suoritus 3-0. Huddersfield sai kavennusmaali vielä lopussa. Lopussa aikaansa oli täydellinen Manu puolustuksen virhe, nukahdus. Kukaan ei seurannut Jörgensenin nousua siihen tilanteeseen takamiehenä ja pääsi tuikkaa helposti jatkopallosta maalin De Gealla ei mitään mahdollisuuksia 3-1 tietyllä tapaa sääli sinällä, että Manu varmasti olisi halunnut puolustukselle myös täydellisen onnistumisen nollapeliin, mutta toi kuvastaa niitä Manu heikkouksia siellä pelissä. Ja mikä huomioitava tässä ottelussa tilastojen valossa, niin on se, että pallohallinta on 50-50, eli senkään puolesta Manu ei liikaa painanut päälle, vaan haki niitä paikkoja rauhallisesti ja antoi myös välillä vastustajalle palloa. Et sillä tavalla pikkasen eri tyyliä on Schussarilla, mitä
Mourinholla tuolla Manu penkin päässä. Mutta jälleen kerran voitto, vahvaa menoa Manulta eteenpäin, 3 pistettä, hieno voitto, tästä on helppo joukkue jatkaa seuraavaa ottelua. Sitten Tottenham vastaan Bournemouth, täydellinen tyrmäys. Siellä toi Tottenham-hyökkäys on, sanotaan nyt ihan suoraan, että se on tällä hetkellä Valioliigan vaarallisin hyökkäys. Nelikko voisi sanoa, Kane, Son, Eriksen ja Alli. Ja tietysti Lucas Moura siihen vielä höystettynä ja Lamella ajoittain. Eriksen vie 1-0 Tottenhamin johtoon 1-0 16 minuutilla. Hiukan tuuri Eriksenin laukausboksin ulkopuolelta muuttaa suuntaa Lerman jalasta ja painuu maaliin 1-0. Son oli hyvä tuossa matsissa, teki 2-0 maalin. 2-0 maalin boksin ulkopuolelta. Se oli pienoinen lahja. Walker Peters pelasi oikealla laidalla hyvin ja paljon Tottenham häntä hyödynsi sieltä oikealta laidalta. 3 syöttöä tähän matsin. Riisti tuossa 2-0 maalissa pallon Bournemouth puolustukselta. Syötti Sonille siihen kaarelle, josta laukaus 2-0. 3-0 oli myöskin Walker Petersin ansiota. Uskomaton pallo sieltä oikealta laidalta jälleen boksiin siihen pilkun kohille, missä Lukas täysin vapaana ja siitä helppo tie laittaa 3-0. 4-0 Harry Kanein maali. Oli sitten taas Christian Eriksenin hieno tarkka syöttö. Siellä oli pari, oliko nyt Lukas ja Son paitsi asemasta tulossa pois. Tarkka syöttö puolustuksen läpi juoksussa olleelle Harry Kaneille ja Kaneillä helppo työ. Työ 4-0 ja 5-0 oli semmoinen soolomaali, sanotaan näin, että semmoinen hätätilanne siellä boksin sisällä ja pallo ajautui boksin ulkopuolelta, mistä laukaus Pekovicilta hyvä torjunta siihen laukaukseen, mutta laukaus niin kova, että Pekovic ei saanut palloa haltuun ja se jäi pyörimään siihen Sonin liepeille. Sonilla helppo työ ottaa pallon haltuun ja pistää se tyhjään maaliin 5-0. Härrekyyt toi Tottenham on vahva tällä hetkellä ja on nostanut itsensä jo liiga kakkoseksi ohi Cityn, koska City hävisi. Ja pelottavaa, jos toi hyökkäys jatkaa samalla tahdilla, että minkälaisia lukemia vielä jatkossa Tottenham pystyy taululle latomaan. Ja seuraavana otteluna sitten meillä Brighton vastaan Arsenal ja ei ihan se tulos, mitä tästä ottelusta haluttiin. Anteeksi. 1-1 loppulukemat, itse veikkailtiin 2-1. Se olisi pitänyt se toinen maali saada tehtyä, mutta kaikki kunnia Brightonille. Brighton pelasi todella hyvän matsin. Ja mä tiesin jo ennakkoon, että tää tulee olemaan vaikea peli. Nämä alemman keskikastin joukkueet on ajoittain Arsenalille semmoisia hankalia vastustajia. Ja sitä myös Brighton oli tänään. Varsinkin kun meidän puolustus on tällä hetkellä raajarikkoinen, niin on huono peli meiltä. Sanotaan näin ihan suoraan, mä nimeen sieltä. Listainer oli tänään huono. Iwobin kentälle ottoa mä en ihan ymmärrä edellisten huonojen otteiden myötä. Toki Özil ei ollut ihan sama Özil, mikä oli edellisessä matsissa, mutta silti. Lichtsteiner oli, se hidas omaa itsensä siellä laitapakin paikalla. Mä en ymmärrä, minkä takia Midland Niles, kun tuli kentälle, niin Lichtsteiner ei lähtenyt pois. Muutenkin toi keskialueen rakennuspeli ei tänään toiminut mitenkään ihmeellisesti. Pari paikkaa oli ensimmäisellä puoliajalla ja aika pääsääntöisesti sillä, että Aubameyang leikkasi vasemmalta keskelle ja sille pelattiin pallot siihen. Tuo 1-0 maali oli hyvä esimerkki hyvästä prässäyspelistä. Pallo pelattiin sinne boksin, tai niin kuin viimeiselle hyökkäyskolmannekselle. Siellä hienosti lakasi, että huomasi olevansa paitsiossa, ei pelannut palloa, vaan odotti, että vastustaja puolustus ottaa pallon ja sen jälkeen vasta paineisti virheeseen. Pallo ajautui sitten boksissa lakalle uudestaan, sai pelattua Özilille, kun tuolle Aubameyangille hyvän paikan, hieno laukaus 1-0. Mutta toikin maali olisi Brightonilta ollut estettävissä siinä tilanteessa, kun Laka oli paitsiossa,
ei mennyt palloon, odotti, että Brighton-pelaaja menee palloon. Olisi Brighton-pelaaja antanut sen pallon vaan rullaa päädystä yli, mutta ei, Brighton-pelaaja meni ottaa pallon. Tavallaan vähän oma virhe. Yhtä lailla niin kuin oli tuo Brightonin tasoitusmaali, oli Arsenalin puolustuksen ylipelaamista. Oma kulmapotku. Pojat ei tuu sieltä boksista, tai niin kuin ei lähde tulemaan alaspäin tarpeeksi vauhdilla. Ja vastahyökkäys peli sieltä vasemmalta Lichsteinerin laidalta. Pallo pelattiin niin kuin korkeana pallona sinne. Lichsteiner missaa pallon, ei saa kunnolla puskettua pois. Samalla kuin Doozy ei oikein loppuun asti seuraa Lokadia, ja Lokadia helppo työ ohittaa vastaan tuleva Berdleno ja pistää yhteen. Minkä takia Lichsteiner oli noinkin ylhäällä tuossa kulmatilanteessa, koska on niin hidas, niin en tiedä. Minkä takia kaikki muut pelaajat oli boksissa. En tiedä mikä syynä tähän. Selkeä varmaan joku merkkausvirheeksi voisi laittaa. Aubameyangilla oli ennen tota Brightonin maalia myös toinen tilanne. Hyvä esimerkki siitä, että miten se leikkaa vasemmalta keskelle ja sille pallo Torreiralta. Hyvä syöttö Aubameyangille. Normaali tilanteessa Aubameyang pistää pallot maaliin, mutta nyt Matt Ryan torjuu hienosti Aubameyangin laukauksen boksista. Siitä 2-0, niin peli olisi ollut ihan erilainen, mutta kuten tilastotkin kertoo, Brighton oli vahva kotijoukko ja hyvin iskivät vastahyökkäyksistä. Meillä tehotonta rakentelua. Sitten toinen puoli aika oli vaan semmoista pelailua. Ei oikein siinä vaiheessa, kun meiltä ruvettiin vaihtoja tekemään, niin penkillä ei ole semmoista laajuutta. Tai ei ole semmoisia miehiä tuoda penkiltä sisään, ketkä pystyis ratkaisemaan pelejä. Iwobi ei ole semmoinen pelaaja tuoda penkiltä, joka ratkaisee peliä. Oikeastaan ainut semmoinen hyökkäyspään vaihtoehto, nyt kun Mkhitaryankin loukkaantui, niin ehkä siinä on myös se, mihinkä Emery voisi siirtoikkunassa ton puolustuksen lisäksi kiinnittää huomiota, että saataisiin semmoinen joku hyökkäyspään pelaaja, joka tuo selkeästi valueta tuonne hyökkäyksen lisää laajuutta ja ratkaisun mahdollisuuksia myös penkiltä. Seuraavana Watford vastaan Chelsea ja mielenkiintoinen matsi Vicarage Roadilta. Eden Hazardille 2 maalia. Ensimmäinen maali puoliajan lopussa. Watford oli hyvä, se oli tiukka matsi. Ja niin kuin aiemminkin sanottu, Watford pystyy Chelsea vastaan esittää parastaan. Aika lailla ihmeellinen tuo puoliajan loppu, siihen lisäajalla 2 maalia. Watford hölmöili keskialueella. Oliko nyt Kabue siinä keskialueella, joka menetti pallon. Nopea vastahyökkäys Chelsealtä. Pallo pelattiin Hazardille ja helppo työ kiertää maalivahti ja pistää 1-0. Mutta ei mitään, Watford ei siitä häkeltynyt, vaan sai vielä siihen kolmannelle lisäaikaminuutille kulmapotkun. Kulma pelattiin hienosti boksiin, sieltä purku siihen boksin rajalle ja täydellinen Pereiran laukaus. Jos Townsendin laukaus viime kierroksella oli Cityä vastaan tituleerattiin jo kauden maaliksi, niin tämä oli vähintään yhtä hieno tekninen suoritus Pereiralta. Suoraan volleista, pallon vastustamattomasti ohi kepaan ja 1-1 taukonumerot. Toinen puoli aika sitten meni tasaisissa merkeissä, kuten tilastojenkin valossa näkyy, niin tasainen matsi ratkesi sitten tuohon Chelsean rankkarimaaliin. Mä en ihan ymmärrä mitä Watford-puolustus teki tuossa tilanteessa, kun Chelsealla oli pallo heidän alueella. Paineistettiin aika paljon siinä tilanteessa ja puolustuksen taakse jäi niin paljon tilaa, että siinä oli helppo pelata palloa tyhjään tilaan. Ja Fraserilla ei ollut mitään muuta, Fosterilla ei ollut mitään muuta mahdollisuutta kuin rikkoa ja pallopilkulle ihan ansaittu rankkari ja Hazardi tuttuun tyyliin kylmän viileesti pallo maaliin ja 2-1 Chelsealle, mutta ei millään tavalla Chelsealle helppo matsi. Watfordilla oli oma paikkansa, joku toinen päivä niin he olisi tasapelin tuosta raapinut itselleen, tällä kertaa niin ei ollut, vaan Chelsea otti 2-1 voiton itselleen.
Seuraavana sitten kierroksen päätösottelu Southampton vastaan West Ham United ja mielenkiintoinen ottelu. Ensimmäistä puoliaikaa pelistä en itse nähnyt. Meni ohi, en tiedä minkälaisia tilanteita siellä, mutta toinen puoliaika oli aika viihdyttävä jalkapalloottelu. Oikeastaan päästä päähän mentiin molemmilla joukkoilla paikkoja. Southampton painosti ensimmäisen sanotaan 15 minuuttia tuosta toisesta puoliajasta. Ja se ensimmäisellä vitosella Redmondin maali, pallo jotenkin ihmeellisesti sinne kulmaan tai laidalle oikealle, josta keskitysboksiin. Southampton tai West Ham pelaajat lopetti pelaamisen, ne luuli vissiin, että siinä oli paitsio tilanne, mitä ei ollut, koska siellä oli yksi West Ham puolustaja oli jäänyt alas. Ja siitä pääsi Redmond ensin laukomaan, mikä oli todella niin kuin tulinen laukaus, hyvä torjunta sinne Fabianskille siihen tilanteeseen, mutta pallo jää pyörimään siihen maali eteen jotenkin ihmeellisesti. Redmond liuku palloon samalla kuin West Ham puolustaja, ja mä en tiedä menikö se loppuviimein sit Redmondin kädestä se pallo maaliin, mutta ihan ihmeellinen 1-0 maali Southamptonille. Toki ei, West Ham ei jäänyt kyllä laakereille makaamaan tilanteesta, vaan melkeinpä seuraava hyökkäys sitten West Hamilta. Seuraava hyökkäys pallo Anderssonille boksin rajalle, ja aika paljon tällä kierroksella boksin ulkopuolelta tai rajalta noita maaleja. Niin myös tämä Anderssonin tasoitusmaali, hieno laukaus, tulinen laukaus etukulmasta sisään siellä Southampton. McCarthy voimaton maalilla ja heti 1-1 tasoitus. Sanotaan näin, että tuossa tunnin kohdalla West Ham oli pelissä, tai tuon Southamptonin johtomaalin jälkeen West Ham oli ehkä enemmän aktiivinen pelissä. Haki ensin sen tasoituksen ja sitten 2-1 maali vasta hyökkäys tilanne. Southampton paineesti pallon riisto oman boksin rajalla West Hamilta. Pallo pelattiin hienosti Michael Antonialle sinne vasempaan laitaan. Siellä kaksikin kaveria juos. Olikohan nyt Lukas ja Anderson juoksee boksiin, ja Antonialta hieno syöttö Andersonille ja tiukka viimeistely takakulmaan. McCarthy voimaton ja 2-1 West Hamin johto. Southampton painosti vielä sen viimeisen puoli tuntia aika lailla voimakkaasti, mutta sit ei sitä tulosta kumminkaan joukkue saanut sitten aikaan, vaikka loikin semmoisia paikkoja. Semmoinen, sanotaan näin, viimeistely ontu niin sanotusti. Ei semmoisia vaarallisia paikkoja joukkueella tuohon otteluun, ja West Ham otti ansaitun voiton vieraskentältä. Mutta hyvä jalkapalloottelu, tiukka ja tasainen vääntö. Olisi voinut se tasurikin, mitä itse veikkailtiin, niin olla ottelun lopputulos, mutta näin tällä kertaa. Sitten jos katsotaan sarjataulukkoa, niin Liverpool jatkaa sarjan kärjessä. Tottenham noussut nyt kakkoseksi, mutta ero on jo 6 pistettä. Liverpool saa päättää vuoden liigan kärkipaikalla, mikä on varmaan ollut se tavoitekin. Mutta se, että on vielä tappioita vaan 3 tasapelillä, niin on aika käsittämätöntä. Ja se, että City on nyt romahtanut 2 viime pelissä aika lailla pahasti. Ja olikohan joku tilasto, että City on viimeiseen 3 peliin päästänyt enemmän maaleja kuin mitä Liverpool on koko kauden aikana. Joten se kertoo vähän siitä, että missä Cityllä on myöskin ollut ne ongelmat. City tosiaan 3. Nyt 7 pistettä jo Liverpoolia perässä. Chelsea 4 pistettä Cityn perässä, ja Arsenal on pikkusen jäämässä tosta kelkasta. Mä luulen, että aletaan olla kohta siinä tilanteessa, että Eurooppa-liiga on se, Eurooppa-liiga on se, mihinkä Arsenalilla on tänä vuonna rahkeet, mikä ei mun mielestä ole se, mitä me halutaan. Kyllä se top 4 sijoitus olisi se, mitä lähdetään hakemaan, mutta näyttää siltä, että eroa rupeaa tulemaan, lipsahduksia meille rupeaa tulemaan, niin se vaan toi 4. sija karkaa väistämättä kauemmaksi. United on 6. edelleen. Leicester nousi tällä kierroksella 7. ja
Bornemouth tippui niinkin kauan kuin 12, joten se kertoo vaan siitä, että 12 ja 7 ero on 2 pistettä, niin siinä nuo sarjasijoitukset vaihtuu aika tiuhaan tahtiin vielä kauden edetessä, ja tiedän minkälainen on tuo 20. kierros, mistä lähtökohdista lähdetään sen jälkeen sitten uuden vuoden viettoon. Pohjalla Huddersfield tippui nyt viimeiseksi, kun Fulham sen pisteen pystyi ottamaan. Fulham 19, Burnley 18. Ja Burnley ja Cardiffin ero on jo 3 pistettä, joten siellä rupeaa eroon myöskin putoajien ja tuon bottom halfin puolelle syntymään. Mutta vielä siellä on kaikilla ihan teoreettinenkin mahdollisuus sarjapaikan säilyttämiseen. Maalipörssissä Pierre-Emerick Aubameyang maalilla on lisäsaldon 13, pitää maalipörssin kärkipaikan. Salah ja Harry Kane on jaetulla kakkospaikalla 12. Syöttöpuolella Eden Hazard 9, Ryan Fraser 8. Ja siellä on Christian Eriksen, Leroy Sané sitten 7. Ja Eden Hazardilla on myös 10 liigamaalia, joten tehotilasta lukema on aika kohillaan Hazardilla. Sitten Fan Cornerin puolella taas jälleen Finland on hienosti oman veikkauksensa kierroksesta laittanut. Fulham Wolves 1-2, Burnley Everton 1-0, ei ihan noin tiukka ollut. Palace Cardiff 2-2, tasuri sinne tuli, mutta maalit on sellainen. Leicester Manchester City 1-1 tulos. Olit hajuilla, Leicester kumminkin vei. Liverpool Newcastle 2-0, pelihän päättyi 4-0. Manu Huddersfield 4-1, oikea lopputulos 3-1. Tottenham Bournemouth 1-1, olisikin päättynyt 1-1, niin olisin ollut tyytyväinen, mutta 5-0. Brighton Arsenal 2-2 tasuri, peli päättyi 1-1, joten siellä hyvin olit hajuilla. Watford Chelsea 3-1 Chelsealle, ja pelihän päättyi 2-1 Chelsealle. Ja Southampton West Ham 1-0, tiukka matsi, mutta 2-1 West Hamille lopputulos. Ja näistä lähtökohdista lähdetään seuraavaan kierrokseen, joka tosiaan alkaa huomenna. Ja tänään vielä ennakkovideo. Laittakaa viestikenttään, mitä luulette, miten päättyy seuraavat ottelut. Brighton Everton, Fulham Huddersfield, Leicester Cardiff, Tottenham Wolves, Watford Newcastle, Liverpool Arsenal, 19.30 huomenna sarjan kärkikamppailu. Crystal Palace Chelsea, Burnley West Ham, Southampton Manchester City, Manchester United Bournemouth päättää sitten kierroksen 20. Ja tosiaan nyt ollaan puolessa välissä valioliigakautta ja Liverpool näyttää menevän kohti mestaruutta, mutta vielä on paljon otteluita jäljellä ja varmasti lipsahduksia myös Liverpoolille tulee. Mut, se on TCB taas täällä, kiitti saarasta, morjens, paina peukkaa, tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, niin nähdään vielä tämän saman päivän aikana seuraavan kierroksen ennakkovideossa. Se on morjens!